Täällä ulkona kävelemässä, niin näköjään täällä junglessa on tämmönen, kato, villi Pokemon tuolla noin. Mut se on vissi siis tunnettu tai jotain, kun se ei yritä kato mitään vastarintaa. Mut kato selvästi, se on joku Dynamietmon. Ne voisi capturoida sen tosta noin. Mä koitan semmoista kohta. Mighty kickia voisi käyttää siihen.